tykkää sen tulevan tuotanto. Mulla on ollut toiveita. Nettiyhteyksiä on saatu palautettua, kerrotaan yhdysvaltalaisesta netin toimivuutta seuraavasta Dean Researchista. Yhtiön mukaan on kuitenkin epäselvää, kuinka vakaalla pohjalla yhteyksien toimivuus on. Seuraavat tunnit näyttävät, jatkuvatko aiemmat ongelmat. Esimerkiksi maan virallisen uutistoimiston KCNA-nettisivut ovat jälleen käytössä, mutta monia muita hallinnon valvomia sivustoja on yhä alhaalla. Nettiyhteydet ehtivät olla jo... Maata vastaan tehtiin luultavasti kyberhyökkäys. Ukraina-neuvottelujen tuorein kierros käydään huomenna jouluaattona ja tapaninpäivänä, kertoo Ukrainan presidentti Petro Poroshenko. Valko-Venäjän Minskissä käytävissä neuvotteluissa ovat mukana Ukrainan, Venäjän ja Euroopan turvallisuusyhteistyöjärjestö Etyjin edustajat.